Moi YouTube, tänään kuvataan Minecraft-esittelyvideota servusta nimeltään After PvP. Tuossa on yksi ovnereista, eli Keupo FG. Sitten täällä on yksi toinen ovneri, mutta se ei ole täällä paikalla tällä hetkellä. Ja mä näytän teille vipit. Tässä on YouTube. Siihen tarvii tilaa ja sitten saa näette. Noin. Ja sun pitää tehdä video. Tässä on OP. Sä saat ownerin tänne servun 15 euroa per PayPalilla ja kaikki komennot. Tää ois after vippi, mut tossa on tapahtunut jotain autoa. Ja tää on kautta Team, tässä on komento ja säännöt on, että ei saa grieffaa ja semmoista. Tässä ei saa rajakämppää, muuten rajakämppäjä on kielletty yksi päivä bänni, jossa rajakämppää tässä on jotain 2 minuuttia. Täällä on joku kolon, missä sä voit PvP:ttää. Tuossa on laava ja täällä sisällä voi olla ehkä täällä jotain. Ja niin, tää on tämmönen servu, tulkaa pelaan. 1.8 servu. Niin, pitäkää hauskaa. Heippa!